Minulla on unelma! Mitä? Että jonain päivänä jokainen tämän kansakunnan ihminen hallitsee omaa kohtaloaan. Maa todella vapaana, helvetti! Toiminnan kansakunta, ei sana hallitsemaan. Se on siinä komitea. Siellä missä laki muuttuu yksilön mukaiseksi. Ei päinvastoin. Voimalla ja oikeudenmukaisuudella kaikille. Eli mene pois! Missä jokainen mies on vapaa ajattelemaan, kysymään itselleen. Sekoitti kaikki nämä hullutelossa. Sen kanan pitäisi olla radalla. 247 internetin näkemys triviasta ja julkisten paskapuheesta. Vittu amerikkalainen ylpeys. Mitä? Amerikka on kiireinen, mädäntynyt ytimeen saakka. Ei siitä voi säästää. Meidän täytyy vetää se ulos katolta. Pöhyyttää taulu puhtaaksi. Hala helvetissä! Ja tuhkasta uusi Amerikka hylätään, kehittyy, mutta ennustamatta. Heikot tulevat olemaan ja vahvimmat menestyvät vapaana elämään niin kuin haluavat tehdäkseen Amerikan jälleen suureksi. Mistä helvetistä sinä puhut? Et vieläkään ymmärrä. Käytän sotaa liiketoimintaa. Saadaksemme vaalit niin, että voi... Sota on liiketoimintaa. Hau! Uudessa Amerikassani ihmiset kuolevat ja tappavat uskomustensa puolesta. Ei rahan vuoksi! Ei sen mukaan, mitä heille kerrotaan olevan oikein. Jokainen mies vahvistetaan yksinäiseksi vartijaksi. Mene osoitteeseen www.freestitch.net saadaksesi lisätietoja. Mitä mieltä olet? Kuinka ihmeessä sinut valittiin? No, en kirjoita omia puheitani. Sinun pitäisi yrittää taistella joskus, Jack. Ei yrityksen, kansakunnan tai kenenkään muun puolesta. Olit väärässä sinusta. Pääsenkö vihdoin läpi? Minä lopetan tämän maailman hyödyttömät sodat, Jack! Näkemin! Olin väärässä. En ole ahne. Se on Hullu! Juuri niin, voi. Valmistan täällä kaikkien aikojen munakkaan, Jack. Et voi levitä yli jokaista munaa, ei kun hylkää. Me olemme oikeassa. Mitä tiedät heikkoudesta? Et syntynyt köyhäksi. Et ole koskaan ollut nälkäinen. Taistele, varasta ja rakenna oikeudenmukaisesti. Selvisit hengissä! Sinun pelkkä tahdonvoima seuraat omia sääntöjäsi. Omilla kahdella kädelläsi otit elämäsi takaisin ja nyt minä otan sinut.